miten tehdä oma ilmainen animaatio. No näin se tehdään. Ensin pitää käyttää monta tuntia Paintilla raapustamiseen. Ja sitten kun kuvia on tarpeeksi monta, ne laitetaan Livenmovie Makeriin. Ja siellä niiden kaikkien kestoksi laitetaan 0,10 sekuntia. Tai riippuu kuvasta, jos se on kauan kestävä kuva, niin silloin saat itse päättää keston. Ja sitten valitaan kaikki kuvat ja niihin laitetaan tämä tehoste. Ja sitten voit itse lisätä kaikenlaisia äänitehosteita. Ja siinä kaikki. Eikö olekin helppoa, nyt sinä osaat tehdä omia animaatioita. Ainut mitä sinä oikeastaan tarvitset on helvetin hyvät hermot. Videoiden ja toisten YouTube-käyttäjien kommentteihin. Jos et pitänyt videosta, niin haistoilla ja